Hyvät kuuntelijat, juu. Tähän viereen tuli juuri papuka ja Pulao, ja hän on ihan sen näköinen, kun olisi vähintään jäänyt juna alle. Hänellä on nämä höyhenet ihan sekaisin ja silmät näkyy olevan punaisena ja käynti on hieman epävarma ja muutenkin hän on ihan, sanoisinko noin epäkontoisen näköinen. Kuinka ihmeesti olette noin kummallisen näköinen? Mitä te Pulao siihen sanotte? No mä sanon siihen, että kun sä puhut, niin apukaset suutas vähän enemmän. Meinaa, että sopii, kato, tulee ulos järkikin, eikä vaan ääni. Sullahan on huulet yhdessä kuin paita ja aluspaita. Älkää nyt ruvettu, kuulkaa. Jep. Kerran sulla monttua on, niin revi sitä reilusti isommaksi vaan. Hetkinen. Mitkäs astilautat sulla on suupielessä? Ai ne on korvat. Kuule, ponnistas nyt oikein kunnolla toi monttu auki, niin mä panen 9 yhtä vastaan, että sulla aukee korvat yhtä aikaa suun kanssa. Kuulkaa nyt Pulao, eiköhän nyt jätetään nämä henkilökohtaisuudet ja siirrytään puhumaan teidän ulkonäöstänne. Ai sä meinaat, että siirrytään henkilökohtaisuuksista lintukohtaisuuksiin? Jep. Puhutaanpa sitten linnuista. Noniin. Biologisesti otettuna tämmönen pieni lintu on 100 gramman möykky verta, hikeä ja suolen kappaleita. Se liikkuu paikasta toiseen räpistelemällä kainaloiden yläpuolelle asennettuja kulkuneuvoja, joilla on hyvä pyyhkiä pöytältä pullanmuruset. Toiset kimulit, kun ne sattuu saamaan jätkältään fyrkkaa, niin ne trokaa tämmösiä sulkia 10 kappale ja tökkii niitä pipoonsa koristeeksi. Ne on silloin, kato, kivemman näköisiä. Yksikin tunki niitä lippaansa 8 kappaletta alaspäin ja se ei ole kuule koskaan ollut niin kivan näköinen kuin silloin. Kato, sille sopii hyvin sälekaistimet naaman eteen. Kuulkahan Pulao, minä kysyn, että... No älä siitä oo pahollas. Sehän on yleinen käytäntö, että kysytään. Mut sovitaan nyt hei niin, että mä vastaan ensiksi ja sä kysyt sitten vasta, niin saat kato kerrankin sattuun kysymykset kohdalle. Noniin. Mihinkäs me jäätiinkään? No minä halusin tietää, että miksi te olette noin juna-alle jääneen näköinen. No mä kuiskaan sulle. Mä olin, kato, kauneushoitolassa. Ahaa, no minä ymmärrän. Just. Tippa hiivaa ryppyihin ja olette kuin toinen lintu. Ja siitä se raketia alkoi. Raketia alkoi? Kuinka niin raketia? No mä en halua olla toinen lintu. Ajatteles esimerkiksi, jos mä olisin pulu. Mä käppäilisin skartsalla hynttyyt kylmästä pöyhöllään ja sit tulis kimmuli ja sanois, että tipu ja paiskais leivänkannikan katuun ja sopottas, että syöpäs nyt kun täti tarjoaa. Ja sit se jäi siihen viereen kyttään tarjoilusrosentteja. Juu, mutta kertokaa vielä sitä kauneushoitolasta. Jep. Mä täytin, kato, 2 vuotta ja kuntit sanoo, että ne kustantaa mulle lahjaksi kauneuskäsittely. Et herkii pikkulapset pelkäämästä. Mä sanon, että mun mieli voi olla heikko, mut ruumis on vahva ja jos sattuu oleen asiaa, niin käykääpä kiinni jätkät. Ja ne kävi kiinni. 18 jäi, mut loput 115 sai pitävän otteen ja ne kantoi mut kauneussalonkiin. Sitovat mun jakkaraa ja sanovat, että tähän Fogeliin pitäisi saada 10 tonnilla estetiikkaa. Kosmetologi tuli viereen sittaan ja sanoi, että katsotaan, sanoi kosmetologi. Sitten sanoi, että oho, kuinka tipun olkapäistä on höyhenet lähtenyt. Mä sanoin, että repun hihnat on hankannut. Jahas, sanoi kosmetologi. Täytyy peittää hiuksilla ja se rupesi repiin kammalla höyheniä mun silmille. Mä en nähnyt enää mitään ja mä rupesin utelemaan, että onks tän kampauksen nimi se opaskoirakampaus? Ja talutetaanko asiakas ovelle samaa hintaa? Vai niin, no mitä sanoi kosmetologi? No se katsoi vähän viistoa ja sanoi, että jaaha, nyt on tullutkin kiharoitten vuoro. Ja tehtäänpä ensimmäinen kihara tohon kurkun kohtalle. Sitten se kävi mun nokkaan kiinni ja rupesi ruuvaa ja sanoi, että tehtäänpä nyt oikein kunnon jenkat. Ja tää eka kikara ei sitten maksa mitään. Ja jatkoi, että nykyään on tullut tavaksi jakaa tämmöisiä ilmaisia näytteitä. Voi hirveitä, no eikö se ollut vaikea hengittää, kun kurkkua ruuvattiin? No en mä tiedä sitä. No kuinka niin ette tiedä? No mä en kato pystynyt kokeilemaan, oliks hengittäminen vaikeeta, kun henki ei kulkenut yhtään. Oho, no olipas se karmeita. Sitten se päästi mun pään irti ja
Ja kun mun tuleva elämä lakkas pyörimästä silmissä, niin mä kysyin, että jaha, onko teillä vielä muita ilmaisia näytteitä? Ja jos sattuu olemaan, niin eiköhän säästetä loput rajaseutun aikuisille. Teistä vaan pulaa uskalette vastailla. Jep. Mut kuule, se kosmetologi lähetti sulle terveisiä. Aha. Se sanoi, että sä sitä oot sentäs niin hyvän näköinen, että sä et kauneuskäsittelyä kaipaa. Jaha, vai sano niin? No, joo, monet kosmetologit ymmärtävät kyllä kauneuden päälle. Mutta kuinka se nyt juuri tuli teille sen sanoneeksi? No se sanoi sen, kato siksi, että tähänkin juttuun saatas yksi vitsi.